Moi, täällä on mun koti. Täällä on äitin vaatehuone, missä on paljon vaatteita ja yksi peili ja paljon kenkiä. Täällä on keittiö. Täällä on mun huone, missä on ananasvalo ja sitten mun sänky ja mun nukkekoti. Ja täällä on äitin meikkipöytä, missä on 100 meikkiä ja 100 korua. Ja täällä on makkarit, missä äiti ja isi nukkuu. Ja täällä on mun äiti. Me ei ikinä muuteta täältä pois.